Hilander saa nyrkkeiltyä, tilan jatkuu, Otaru suoraan pompusta laukoo ja pilkku! Se on pilkku! Pallo ottaa Rannankarin käteen ja pallo viedään pilkulle. Jaahas! Kyllä KuPSin pelaajat on täysin hämmentynä, mutta siinä Munukka myös näyttää avustavan erotuomarin suuntaan. Olisiko siellä sitten ollut lippu? Lippu ylhäällä sen merkiksi, että avustava erotuomari näki, että jonkun näköinen vilppi siinä tapahtui ja pallo käteen osui. Kyllä tässä nyt Ropsille pedataan Suomen Cupin pystyä. Alexander Kokko pallon taakse. Tässä vielä tämä tilanne ja kyllähän pallo käteen osuu. Niin hän suojasi itseään. Niin. Oliko käsi kiinni? Mutta Kokko on jo vauhdissa ja pallo! Yläkulmaan Hilander saa näppisä väliin, mutta Rops siirtyy 1-0 johtoon maalintekijänä Alexander Boris Kokko ja eteläpäädyssä Ropsin kannattajat tuulettavat villisti tässä kuvissa hiukan rauhallisempaa, mutta siinä näkyy, että ilo on ylimmillään. Tämä tilanne. Oliko se väärin, niin se oli tuomarin päätös. Mutta Boris Kokko, loistava viimeistely kaikkien näiden tunnemyrskyjen keskellä. Rops vyöryttää hyökkäystä uudelleen. Kokko laukoo ja 2-0! Nyt ei jää selittelyille mitään sijaa. Kokko laittaa sellaisen pommin vasemmalla jalalla, että Myös näiden sinipaitaisten sitoutumisaste, niin siinä näyttää olevan ero. kun nyt tulee vielä sitten Hakolalle, Voutilaiselle pallo ja näin KuPS tekee maalin. Ehkä tässä saadaan vielä aivan hervottavat viimeiset minuutit. Kyllä. Se tuli puskista, mutta se oli kaunis maali ja maalintekijänä Jerry Voutilainen. Hieno ohjaus takakulmaan ja hieno on myös Tuomas Rannankarin keskitys. Ja näin, siinä on mallia, miten pallo nyökätään verkon perukoille. Jerry Voutilainen KuPSin maalintekijänä ja se oli Voutilaisen maali, se että hän irtosi topparista ja pääsi vahvasti häneen. tulee maalille, mutta Rops selvittää tämän. Ja näin puoltaa myös Antti Munukka pilliinsä. Rops juhlii Suomen Cupin 2013 mestaruutta. Hilander juoksee Munukan eteen, kuten myös venäläinen, ja molemmat antavat varmasti ärräpäiden päristä sinne Munukan suuntaan. Tässä sitten puolestaan Rops joukkue juhlaa, villiä sellaista, ja ehkä loppujen lopuksi myös ansaittua. No, näytyy ansaittu voitto, mutta tietenkin KuPS hölmöili muutamat tilanteet tässä. Sai vielä tässä lopussa niin kuin viimeisen vimman päälle. Näytti, että onko Ropsi oikeasti kyvykäs voittamaan tätä ottelua. Semmoisia ratkaisuja tuli, mutta että Rops kesti kuitenkin ja pelitapahtumiin nähden parempi joukkue vei. Ja saatiin aika hienoa draamaa vielä. Kyllä, tässä pelin aikana oli erilaisia tapahtumia, jotka niin kuin tekevät tästä cupfinaalista erikoisen cupfinaalin. Tämä ei ollut normaalia varovaista palloilua, vaan tässä oli paljon tapahtumia. Ottelun ehdoton sankari kyllä. Pakko nostaa esiin Ropsin Alexander Kokko. Tänään 2 maalia, ensimmäinen rangaistuspotkusta. Ja heti perään sitten 2-0 osuma, joka oli todellinen maalintekijän maali. Ja kyllä Rovaniemellä tätä juhlaa kelpaa katsella. Jos ei ole mestaruusjunan mukana puksuttanut tänne Töölöön. Tänään Helsinki on sininen, siitä varmasti pitävät tuhatpäinen Ropsin kannattajajoukko huolta ja kyllä melkoinen tukkimo-tarina Ropsilta. 5. kierroksella Rops tuli mukaan, silloin kaatui rangaistuspotkujen jälkeen Inter. Ja 6. kierroksella sitten HJK, Jats vielä puolivälierissä ja välierissä IFK Marja, nyt finaalissa KuPS, mutta nyt siirrytään haastattelupisteeseen. Alexander Kokko takana juhlii Rops-fanit ja tässä juhlii koko joukkue. Huikea taistelu, hieno voitto. Joo, kyllä siis. Hienosti pelattiin, että aina ei pidetty nolla, muuten meni ihan kuin suunniteltiin. Ihan sama millainen päättyi, kunhan voitettiin.
Niin tuo ensimmäinen maali, jos tuo rankkarimaali jätti jotain parranpärinää Kupsille, niin se sun toinen maali, se ei jättänyt enää mitään. Huikea veto ja siinä katsoit, että takakulma on auki ja sit lähti ihan upea pommi. Joo, siis ei mitään siinä. Oli tila ja päätti laukoa, että kyllä. Mä oon ihan siis hyvät meni, että mä aika harvoin veden kurtas ulkopuolella pitäisi aika useammin harrastaa kuin näköjään. Ja tää kruunaa kyllä tämän kauden ilman muuta ja ensi vuonna ollaan Euroopassa. Siis kruuna, siis tää oli tavoite voittaa Suomen Cupia ja voitettiin, että liigas ei mennyt niin hyvin kuin haluttiin ainakin niin tuloksellisesti, mutta onhan tää niinku huikea juttu meille. Mä oon niin iloinen ja tää Rovaniemi, siis tää on niin iso juttu Rovaniemellä, että sekin antoi, toi oli 12 peleillä 13 kyllä, ainakin mulle. No nyt sitten juhlitaan viikko. Juhlitaan vielä keskiviikon Interpeli. Mutta sen jälkeen sitten kun kausi on ohi, niin tätä juhlitaan varmasti kovasti. Ehdottomasti, eiköhän juhlitaan aika pitkään sit kun kausi loppuu ja tänäänkin ehkä vähän juhlitaan Vanjan kanssa. Kiitokset. Kiitos. Siinä Kokko vielä tuollainen hyppytuuletus päälle. Ja nivusta pitelee sen jälkeen. Jääpussin ottaa pois sieltä sortsien sisältä Alexander Kokko. Siinä nähtiin kyllä, että miten paljon tämä voitto oikeasti merkitsee Ropsille. Pari vuotta sitten aika synkät oli tulevaisuuden kuvat ja mediassa oli paljon epäkiitollisessa valossa Rops, mutta nyt sitten on kyllä Rovaniemellä todellinen juhlan päivä. Ala ja Paatelainen kaksikko siinä antaa sitten ottelun tuomaristolle mitallit. Tänään siis päätuomarina toimi Antti Munukka, avustavina olivat Marko Hänninen ja Hannu Kettunen. Ja kyllähän varmasti tuo rangaistuspotkuun johtanut vihellys, se aiheuttaa keskustelua. Ne on aina tuomarin tulkintatilanteita. Eihän siinä Rannankari tarkoituksellisesti pelannut kädellä, mutta pallo osui häntä käteen ja Munukan tulkinta siitä tilanteesta sitten oli, että rangaistuspotku ja tämä herra tässä, joka palkitaan myös sitten ottelun parhaana pelaajana. Hän laittoi pallon pilkulta sisään ja tuo voittomaali syntyi sitten hetkeä myöhemmin. Kupsin lohdutusmaalin aivan ottelun lopussa teki Jerri Voutilainen. Ja kyllähän tuo Voutilaisen maalikin sai sitten tähän viime minuutiksi melkoista jännitystä. Kuten nähdään, Kupsin pelaajat, he ovat todella pettyneitä. Mutta tässä välissä voitaisiinkin ottaa sitten Ropsin todennäköisesti hyvin onnellinen päävalmentaja. Kari Virtanen, huikea taistelu 2-0 voitto ja toisella puoliskolla 2-1 tietenkin. Totta kai tuossa lopussa tuli vielä tuo kavennusmaali. Mitkä fiilikset? No fiilikset on tietenkin hyvät, että mun mielestä pelin kulminointipiste oli tietenkin tuo ulosajo, mutta siihen nähden niin sitä ennenkin meillä oli pieni ote, että oli ehkä maukkaammat maalintekopaikat. Ansaitsi mun mielestä tämä voitto. Tuossa lopussa tuli sitten vielä tiukat paikat, kun tuli tuo kavennus. No sehän on yleensä sitä, että luullaan, että peli on selvä, mutta se ei olekaan selvä. Niin ja Kokko oli sitten kyllä se takumies, joka tuon matsin ratkaisi. Upea se toinen maali. Kyllä joo, koko voidaan odottaa kaiken näköistä. Pitkä sairausloma takaa ja varmaan nytkin jatkuu sairausloma. Kaivettiin hänet kentälle ja se oli sen arvosta. Oliko ok? Kiitos. Aika kovaa tekstiä siellä puolivappikäytävillä tuli Kupsin pelaajilta. Se on ymmärrettävää. Tämä tappio, se on kirvelä, vaikka siinä Tero Taipalekin hiukan hymyä saa puserrettua suupieliinsä. Taipale, jolla ikää 40 vuotta, oli tänään penkillä. Seuran markkinointipäällikkö myös. Tässä Kupsin pelaajille vielä jaetaan näitä hopeisia mitalleja, niin tuttuja sellaisia näiden viime vuoden aikana. Ensi kerralla, näinhän sitä toivotaan varmasti Kuopiossa. Kyllä tämä aikamoista kidutusta on ollut ja melkoinen kirous tämä Suomen Cup on Kupsin kannalta ollut. Siinä vielä Harri Upi Ylönen, joka on Pekosen Aisa-parina toiminut ja jatkaa ensi vuodellakin myös 1+1-vuotisella sopimuksella. Se on sitten mielenkiintoista, että jatkaako Esa Pekonen. Hänellä toki on
sopimus vielä ensi kaudesta ja tässä juuri keskellä Ari Lahti. Hän on sanonut, että noin 95% varmuudella Pekonen jatkaa ja kyllä vähän ehkä jopa sääliksikin Ari Lahtia käy. Isot kasat rahaa on satsattu KuPSiin, mutta se ei tälläkään kertaa tuota tulosta. Ja tässä sitten Ropsin miehistö ensimmäisenä kaulaan kultamitallin saa Alexander Kokko, sen jälkeen Niklas Otaru ja Tomi Maanoja, joka on tällä kaudella torjunut mainiosti rovaniemeläisten verkolla. Hänenkin jatkonsa on epäselvä ja tämä plakaatti, se kertoo paljon. Edellisen kerran siis 1986 Rops juhli Suomen Cupin voittoa. Silloin päävalmentaja Kari Virtanen oli mukana. Ja nyt sitten päävalmentajana mukana, kun Rops 2013 juhlii Suomen Cupin voittoa. Ja iloisen näköistä veijaria on kyllä Ropsea. Miksipä ei. Ensi kaudella siis Ropsin päävalmentajana toimii Juha Malinen. Hienoa työtä on Kari Virtanen tehnyt Ropsin peräsimessä ja kyllähän tämä Suomen Cupin voitto nyt aika mukava käyntikortti on sitten tulevaisuudessa, jos Virtanen mielii jatkaa vielä valmentajan uraansa. Siitä hän ei vielä tietoa ole. Virtanen itse sanoi, että no katsellaan tässä päivä kerrallaan omaan tyyneen rauhalliseen tyyliinsä. Mutta tänään ei tarvitse tehdä mitään muuta Virtasen kuin juhlia ja näin alajalta sitten myös lämmin halaus sinne Rops päävalmentajalle. Vielä viimeisille jaetaan näitä mitalleja ja koko joukkue Boris Kokku etunenässä odottaa sitä, että milloin päästään juhlimaan. Siinä pientä latausta ensimmäisen kerran. Vielä odotetaan tuolta Antero Nyman muistopokaalia. Suomen Cupia siis pelattu vuodesta 1955 lähtien. Vahvasti Valkeakoskella vaikuttanut silloinen SPL:n puheenjohtaja Juuso Valdén toi Cupin Suomeen. Ja nyt 2013 vuonna pokaalia juhlii Rops. Finaalin voittajalle myös siis tuo 30 000 euron shekki. Se varmasti kelpaa ja toivotaan nyt vaikka, että se menisi sitten hyvään tarkoitukseen rovaniemeläisen jalkapalloilun hyväksi, kuten se varmasti meneekin. Ilmeisesti jonkinnäköistä bonaria siinä huolella. No onhan tuo rahapalkinto bonari. Tämä on se hetki, jota Rops on odottanut pitkään ja Antti Okkonen nostaa pystin ilmaan. Rops juhlii Suomen Cupin 2013 voittoa ja tänään Helsinki on sininen, se on Ropsin sininen. Tämä tarkoittaa myös tämä voitto, että ensi kaudella Rops on mukana europeleissä ja kyllä ehkä, jos otetaan esiin Maano ja Obilor, joilla ei ole vielä sopimusta ensi kaudelle Ropsin kanssa, niin kyllä tämä saattaa olla sellainen kortti, että Maanoja ja Obilorkin sen haluavat katsoa loppuun. Näihin tunnelmiin oikeastaan on hyvä päättää tämä lauantai-ilta. Jalkapallohan jatkuu sitten vielä huomenna, kun pelataan naisten Suomen Cupia. Rops on kuitenkin juhlittu Suomen mestari 2013.